rallycross-mestari Topi Heikkinen, miten sun autourheiluura on saanut alkuunsa? No kyllä se lähti ensimmäisenä siitä, että mummo ja ukki vei jonnekin seuran tapahtumiin. Se päästiin vähän koittaa karting-autoa ja itsellä se purasi niin kovasti, että oli hinkupsaha oma auto. Ja iski sitten osti mulle oma auto, tämmöisen samanlaisen kadetin, mikä täälläkin on. Ja siitä se lähti. Sitten käytiin ajamassa lauantai sunnuntaina, syötiin makkaraa ja karkkia, ja välillä vähän ajettiin. Ja siitä se sitten lähti liikenteeseen ja siitä ollaan menty pikkuhiljaa sitten eteenpäin. Sä oot vahvasti mukana tässä Flying Finn 100-hankkeessa. Miten sä oot eksynyt mukaan tähän? No en tiedä miten eksynyt tähän, kyllä tää oli niinku itselle ainakin järkevä juttu, että luodaan niitä nuoria tulevaisuuden Jari-Matteja kautta Räikkösiä. Ja kyllä tää on ehkä se oikea tapa ja tää raha menee niinku aivan oikeaan paikkaan. Kuinka tärkeä tämmönen sun omasta mielestä on tämmönen hanke, jos ajatellaan kumminkin nuoria lupauksia? No, kyllä kaikki lähtee kuitenkin tästä siitä tilanteesta, kun se uusi kaveri tulee, nuori kaveri tulee ja pääsee ajamaan karttien kautta, niin kaikkihan lähtee siitä. Ja mitä enemmän saataisiin nuoria kavereita, niin sitten suurin mahdollisuus meillä on saada niitä suomalaisia huippulupauksia ja niitä maailmanmestaruuksia. Kiitos haastattelusta. Kiitos.